Mulla on kuulemma huono ajantaju. Tästä tulee nyt ihan mielettömän pitkä toi video. Mut kun mä haluun ikuistaa tämän Tami vitsiin nyt siitä. Ikuistaa tämän kun mä teen äidille äitienpäivälahjaa. Mä teen sille smoothia, niin mä haluan tän ikuistaa. Mä tulin just kaupasta. Aamu meni vähän perseelleen, mutta nää on Bruno-merkkisiä. Bruno! Missä se on tossa? Niin varmaan näitäkin tulee liikuttua liikaa. Niin helvetti. Laitetaanko kaksi noita? Sitten kiiviä. Mustikoita mä ostin kanssa. Kiiviä, nää on vähän kovia, mutta katsotaan mitä tulee. No, katsotaan mitä tulee. Hei, kypsyisiköhän nää tuolla mikrossa? Uskaltaisiko laittaa mikroon? Jos mä koitan laittaa yhden mikroon vähäksi aikaa, katsotaan mitä siitä tulee. Sillä välin mä voin... Oho, onpas kovaa. Mut kun juu laikaa, kun... Mulla on huono ajantaju. Noin. Mä sanoin, että lähetin viestiä, että mä olen perillä 17 yli 1. Ja kello on vaikka mitä nyt jo. Kyllä tää vähän lämpeni. Joo. No katsotaan mitä tulee. Niin mä teen tämmöstä terveysmoothia äidille. Se pyys. Ja totta kai mä mun rakkaalle äidille teen. Sit mä oon hukannut sen kortin tänne jonnekin. Pitäisikö tätäkin käyttää vähän mikrossa? Mä käytän vähän tätä mikrossa. Ja missä täällä on tämä? Täytyy laittaa tuolla toisella pöydällä. Mä sitten laitan kohta toisella pöydällä noi. Joo. Tämmönen pikakypsennys. No vähän on kova. Joo. Nämä siis mä laitan nämä kaikki systeemit tonne mössäyttimeen. Jotkut sanoo sitä blenderiksi tai jotain, mä sanon mössäytin. Toivottavasti ei tule liian kirpeitä, kun tää on kumminkin aika kovaa. Ja sitten banaanit. Noni. Missä mun puhelin on? Niin äiti, hei! Mä juuri teen sulle sun äitienpäivälahjaa ja mä oon hukannut sun kortin. Mutta siis tänne kotiini. Mutta tulossa olen. Sitä smoothia. Joo. Miksi vieraat on lähtenyt? Aha, joo. Mut mä oon aika pitkällä jo. Niin joo. Hyvä, halleluja. Ja niin kun mulla on tää huono ajantaju. Kuka niin sanoo, kun se ei Linnealta kuulostanut? Vai oliko se Linnean? Ihana, joo. Meillä oli aika kauhea aamu, mutta nyt ollaan selvitty siitä. Oi, mä olin eilen Reinan kanssa Arabian rannassa 2,5 tuntia melkein. Se oli ihanaa. Oh. Joo.
Joo, mä tulen kanssa sinne. Joo, tulen. Kyllä mä nyt haluan viettää eteenpäivää tietysti. Niin, niinku teidän kanssa ja näin. No niin, mut se meni nyt mönkään. Se. Niin. Minä kaiken lisäksi mä oon hukannut sen hienon kortin, jonka mä tein valmiiksi kylissä ajoin. Toisin kuin tässä muutin. Joo, hyvin ajan. Valkovuokot oli ihan lörksähtänyt, mutta mä sain 14 euron kukkia tuolta. Se oli ostanut kukkia. Teki joo. Oikein kivat lahjat, mutta aamun meni vähän mönkään. Se alkoi provosoimaan heti vaan kaikulla, mitä vaan pysty. Mutta mä sain, kun sain kinuttaa, kun se mä lupautin sillä, että se laittaa tuo tonne sänkyyn mulle kortin ja lahjan, niin se toi sitten sänkyyn kortin ja lahjan, kun mä olin sille 78 kertaa muistuttanut aamulla siitä. Joo. Joo, mutta se on tulossa nyt. Joo. Niin, jos tätä pystyy pakastamaan. Joo. No niin, joo. Jatketaan sitten näinkin, kulta rakas ihana. Joo. Mä kyllä tuossa ehdin jo muutaman kerran toivoa, että tää päivä ei koskisi millään tavalla. Tai siis, ettei tää päivä koskisi mua. Mutta tässä mennään eteenpäin kyllä. Siis en toivonut, että minulla ei olisi äitiä, vaan toivoin sitten, että mä en olisi kenenkään äiti. Niin. Hei. Noin. Tällä nyt ei olekaan sit kiirettä enää. Ja mä en enää osta Bruno-merkkisiä appelsiineja. Se tuli tässä kanssa selväksi. Joo. Olisin voinut ton kuvauksen keskeyttää, mutta en sit keskeyttänytkään. Ehkä mun täytyy tehdä vasta jotain muutoksia tai sitten ei. Tämmönen erilaisempi äitienpäivä video. Joo, ei vittu kannata ostaa Bruno-merkkisiä appelsiineja. Ei. Toivottavasti ne on hyviä. Menee hirveesti hukkaa. Tietysti jos nää kuoris ja kaikkea, mutta kun en kuori. Katsotaanko vähän lähempää. Joo, hirveesti jää hukka. Älkää ostako Bruno-merkkisiä paskoja appelsiineja. Ainakaan jos meinaatte puristaa niitä, kattokaas kun tää nyt on tämmöstä. Tää on nyt tämmöstä. Joo, hukkaan menee. Ei voi mitään. Tami! Noi! Se siitä sitten. Joo. Ja mitäs muuta? Mun täytyy koota toi. Sitten mun täytyy katsoa, mihin tää kamera saadaan mahtumaan. Noin. Laitetaanko muutama tomaatti? No
laitetaan muutama tomaatti. Aha. Noi. Missä tää on? Tää on tossa. Noi. Sit siihen se tämä. Noi. Sitten persi. Nämä. Noin. Noin. Sitten tää paskaa pruunaa. Paskaa pruunaa. Tai kato, maistetaan minkä makusta tää on. Hyvää, ihan hyvää. Sitten laitetaan täältä kaiken maailman systeemeitä. Perse! Laitetaan. Onks mulla jotain mittoja täällä? Mä mitään mittoja tarvii. Pimiansiemeniä. Laitetaan ton verran. Tuolta vielä yksi. Noin. Sitten laitetaan opsväärä. Laitetaan parapähkinöitä, vaikka 3 ja cashewpähkinöitä jonkun verran. Noin. Vaikka tämän verran. Sitten laitetaan tuollakin on cashewpähkinöitä. Näitä. Laitetaan ton verran. Tulee aika pähkinäistä, mutta nää on niin terveellisiä, katsokaa. Ja se tulee mun omalle rakkaalle äidille. Ja säkin siitä syö. Sitten näitä kurpitsan siemeniä jonkun verran. Noin. Ja sitten kuorimattomia manteleita. Ja mitäs täältä löytyy? Maapähkinöitä. Ja eikä siinä vielä kaikki, kuulkaas. Siellä kotikatsomossa. Sitten me laitamme vielä, kuulkaas, täältä. Laitamme. Mitä toi jo? Laitetaan tätä. Nipsejä. Kaakao nipsejä. Laitetaan jonkun verran tonne. Ton verran. Koska näissä on kaikkea hyvää ja paljon. Ja sitten goijamarjoja. Noin. Laitetaanko niitä minkä verran? Laitetaanko tämän verran? Noin. Noin, ettei me hukkaa. Oliko mulla muuta mitä? Tietysti mä voisin laittaa kaurarouhetta, mutta ehkä mä laitan sitten. Sitten katsotaan, mitä tästä tulee. Katsotaan, mitä tästä tulee. Kattokaa, tuolla on yksi banaani. Mitä mä ennen
tänne. Ai on niin mustikat on jäänyt. Mustikat. Kun mä oon miettinyt tuota väriä, että ei se ole ennen ton väristä. Laitetaan mustikat tänne. Oho. Vilkastaa tätä makua. Aika pähkinäinen, sanoisin. Tosi pähkinäinen. Näin. Tää on. Maistetaan. Vähän kirpeähköä. Pitäisikö siihen laittaa vähän banaania lisää? Tällä kertaa mä en laita niinku mansikoita tonne. Koska en vaan laita. Ehkä tuo semmoista ällöttävyyttä tohon. Perse. Olisiko mulla muuta täällä, mitä mä voisin laittaa? Keittämättömiä riisejä kenties. Onks mulla täällä jotain? Ei, se voi olla hyvä näin. Se on hyvä näin. Katsotaas tätä nyt taas. Ihan semmosen perussysteemin makunen. Noin. Ja nyt mä vois ottaa vielä tämmösen niinku kokonaiskuvan tästä. Tää on nyt jalustalla, niin kokonaiskuva tästä, että mitä saatiin melkein 20 minuutissa aikaan. Että näin, älkää ostako Bruno noita appelsiineja. Ihan kauheesti ei hukkaa. Olis ne voinut kuoria näin poista, mutta en nyt kuorinut. Täällä näin. Tämä sit odottaa mua. Mä joskus tulen. Nyt mä rupeen etsimään sitä. Tuolla on mun kukat, mitkä mä sain mun kiittämättömältä kakaraltani. No ei se nyt niin hirveen kiittämätön ole. Välillä. Joo. No niin, mut mä rupeen tässä sitten etsimään sitä korttia. Joo. Että tällaista.